ollaan nytten Kuortissa. Ja kello on kohta 1. Jee. Ei ole enää kuin noin tunti. Yli tunti aikaa. Niin ollaan Helsingissä ja kuvaan sitten siellä lisää. Ja mamma on tuolla ja kaksi on tupakalla tuolla ulkona. Niin. Me ollaan nyt Mäntsälässä, eli Mäntsälä mielessäin. Tässä venataan vielä hetki ja sitten kohti. Mennään liukupäkkiä myöskin. Minä ja Merjalle ehdotan, että ei tuu esuus, Merja hajaisi tonkiin. En vitus. Liukumäke. Ei näillä läskeillä. No niin, niin. Siinä se olisiko työvaihe. Mitäs Topi? Ei mitään. Tuli ostettu. Tuli ostettu. Tuli ostettu. Tikkari. Näytä tikkari. Näytetään tikkari. Siinä. Tommonen molukki. Toffe kieli tikkari. Erittäin hyvää huomenta. Nyt on keskiviikko aamu, jolla on vielä Tallinnassa. Wow. Ja olo on mitä mahtavin.